Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Teneriffalle? Joo, vähän lämpöön loikoilemaan. No. Turvekylpy, 30 €. On siinä turpeella hinta. Aikamoista kiskontaa. Halvemmaksi tulisi heittää turpeet omaan kylpyammeeseen. Sovitaanko, ettei kokeilla? Ei ainakaan mun ammeessa. Ei, enhän mä nyt tosissani. Kulta hei, jos sä haluat turvekylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Mulle ainakin riittää löhöily Poreaaltaan silleen. Vesiliukumäki, sitä sun on ehdottomasti kokeiltava. Joo, ja sit sä voit laulaa siinä liukuessa sitä antaa mennä kunnon alamäki taas. Mitäs toi tarkoitti? No vitsi. Kato, liukumäki, se on alamäki. Antaa olla. Oi. No onpas sun kissa kasvanut. Onhan tää. Kuin niin? No, täällä oli joku duuni jossain, joku talonmiesjuttu tai silleen. Valitettavasti se paikka meni jo. Täh? Se paikka meni jo. Ai jaa. Tätä menoa mä hoidan nämä hommat yksikseni ihan ilomieli. Ei toi oo yhtään junttimaista. Riku ei, annos mennä. Kas niin. Otamme tästä. Jep. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylälähtiöltä. No, kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai hydrojumpasta? Mä ainakin aion kokeilla niitä kaikkia. Ties vaikka sais, kato, 20 vuotta iästä pois. Kuvitteles nyt. Mullakin olisi tukka päässä ja sulla olisi vähän pienempi pallo tossa mahan kohdalla. Mä oon ainakin ihan tyytyväinen tähän mun nykyiseen palloon. Jos se on rahasta kiinni, niin kyllä mä... Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Mua ärsyttää vaan tommonen kiskonta humpukihoidoista. Niin kuin nyt esimerkiksi tämmöisestä luomulyfmäterapiasta. Niin, no en mäkään sitä kyllä oikein ymmärrä. Niin, mutta Tanja on hirveän innoissaan. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Terve. 30 €. Sillähän saisi jo koko lihapiivin. Mä oon kyllä ymmärtänyt, että kun Tanja on kyseessä, niin vain taivas on rajana. No niinhän se on. Ja kerranko sitä mies rakkaimpansa lemmenlomalle veis. Sama matka. Siltä näyttää. Sinäkin vaikutat ihan innostuneelta. No joo. Kävi nimittäin ilmi, että Tanja haluaa tältä lomalta vähän muutakin kuin mutakylpyä. No sehän sattui. Nimittäin Ulla vihjaili vähän samaan suuntaan. Seppo, tästä taitaakin tulla meille oikea lemmenloma. Maltan odottaa. Seppo hei, otetaanko kisa, että kumpi ehtii ekaksi perille? Joo, ja voittaja tarjoaa oluet. Ette rupee, hei! Tus tyttö kyytiin. Hei! Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Eikä kaikilla suomalaisillakaan ole töitä. No se Elina ei sitten lähdekään. Ei. Tuskin munkaan sitten kannattaa. Mitä sä nyt höpisit? Samahan se on vaikka oot yksin siellä huoneessasi. No en mä sille. Mä en vaan halua lähteä pyörimään kolmantena pyöränä sun ja Ulla romanssimatkalla. No ei se nyt mikään häämatka oo. Ei. Mä lähden. Miettisit nyt vielä. On parempi näin. Saatte olla rauhassa. Ullan
syömään johonkin rantaravintolaan. Meri pauhaa, on pimeätä, mutta kuitenkin lämmintä. Ja Ismo Laitala kyttää katkerana, kuinka romanssi edistyy. Ilonpilaaja. Sitä mä just en halua olla, ja sen takia mä en lähdekään mukaan sinne teidän reissuun. Mitä sä höpötät? Elina ei ehdikään sinne Kanarialle. Nyt sulla on lippukin valmiina. No en mä voi. Mikset sä voi? Anteeksi. Sopisiko teille, että tää Irmakin lähtisi mukaan reissuun? Kanarialle. Ei, kai meillä nyt mitään sitä vastaan voi olla. Nonni. Asiahan on sitten sille selvä. Señorita! Kato Irma, kun mä en tiennyt, että Taneli on sun poikas. Mun on hirveän vaikea luottaa tuntemattomiin. Mistä sitä nykyään tietää, kehen sitä voi luottaa ja kehen ei? Niinpä. No totta kai mä olisin antanut sen työpaikan Tanelille, jos mä vaan olisin tiennyt. Mutta kun et antanut. Kato nyt, kun Ja Tanelin ihoverillähän ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. No tottahan se on, että mä suhtaudun aika varovaisesti eri värisiin. Ja... Sä siis myönnät olevasi rasisti. No kai se nyt rakkaus sulattaa sitten keimmänkin jääpuikon.